Terve taas! Tässä on Korreli. Tuota noin. Eli hei perillä katsojat taas. Kuten tiedätte ja muistatte kai viime viikolla tai viime videossa minulla oli esillä tämä Swordhaven reputaation aiheena. Ja nyt tässä sitten vähän niinku jatko-osaa sille. Eli enemmän, tässä jaksossa enemmänkin kerron vähän tosta uudesta klassista, vaikka siitä ei tarvitse kertoa mitään paljon, mutta tässä samalla kun pelaan, niin kerron vähän siitä ja sitten teen jotain muuta tämmöistä normaalia, mitä Adventure Questissa teen. Eli nyt ensinnäkin aloitetaan vaikka siitä, että menen Spin the Wheel of Destinyin ja sitten menen spinnaamaan. Katsotaan mitä siitä tulee sitten. Tuleeko yhtään mitään? No niin, Black Leopard Skinwalker. Tämä on siis se, mikä on helppo saada, mutta tämä menee rareksi, joten jos tämä haluaa, niin kannattaa hankkia. Ja minä siis sain sen White Leopard Skinwalkerin vähän aikaa sitten, sitä ei näkynyt videossa. Mutta minulla on sekin, se on pankissa ja täältä kaupasta käsittääkseni voi mergeitä nämä kaikki tähän kuuluvat osat. Eli tuossa staffi. Tuossa on toinen staffi, toinen on Blackille, toinen on Whiteille ja sitten on kypärä. Tuossa on Snow Leopard Headdress. Ja sitten on Black Leopard Headdress. Ei taida olla. Ja sitten tuossa on vielä toi häntä. Tuossa on taas mustalle. Nekin varmaan ostan jossain vaiheessa. Ehkä jossain vaiheessa, tai ostankin. Nehän menevät rareksi, mutta en nosta niitä tässä videossa. Vaan mennäänpä sitten suoraan eteenpäin. Sitten käydään tuolla Doomissa. Join Doom. Menen sinne pyörittämään kierran ja katsotaan mitä sieltä tulee. Katsos kun minulla nyt oli. Mulla oli kaksi spinssiä, toinen tuli yhdestä päivästä ja toinen tuli sitten tästä kun kuukausi vaihtui. Ja minulla on Treas Registitkin avaamatta. Ihan näin by the way. Ja tästä nyt ei taaskaan tullut mitään. Niin kuin yleensäkään tulee. Vähän harmillista. No niin, mennään sitten seuraavaan paikkaan ja se on Swordhaven. Ja AI on ilmeisesti valinnut Treasure Chestin. Tai no, mikä nyt se onkaan. Treasure Map Shopin paikaksi. Swordhavenin varmaan sen tulevan Battle Mage-klassin takia, josta minä teen myös videon. Ja täällähän se chesti onkin sitten. Elikäs. Niin joo, sen tarvitaan tuo. Mutta minä piilotin petit vahingossa. En ajatuksessani tein sen. Ja täältä nyt haen Treasure Chest Map, mikä olikaan. Joku seuraa minua. Noin, tuossa se onkin. Jaha, no ei se mitään. Laitetaan nuo pankkiin. Ja noin. Leopard skin. To inventory. Ja tänne on siis tullut uusia näitä esineitä. Tänne Treasure Map Shoppiin. Tänne on tullut tuo Royal Dragooni, joka on ihan siisti mielestäni. Otan sen heti tästä. Laitan pankkiin. Ja sitten otan seuraavan osan siitä, eli helmin. Helmen se on. Etsin sen jostain. Tässä se onkin. Se on ihan hieno. Muistuttaa jotain. En nyt muista, mikä tulee mieleen. Muistuttaa aika paljon tätä Knight of Love's Armet. Se varmaan onkin siitä vähän niinku kopion tyylinen. Eli tämä Knight of Love's Armet on tämän näköinen. Muistuttaa vähän sitä äskeistä. Ja sitten on vielä viitta käsittääkseni. Se taisi olla, juu tämä on se viitta. Raccoon Shattered Blades, se on ihan hienon näköinen kanssa. Ja tosiaankin. Vielä pitäisi mennä ehkä avaamaan noin Treasure Chest tässä videon aikana ainakin. Ja minulla nyt onko niitä arkkuja mukana? On.
Transformapin pistän tuonne piiloon. Ja tota, mennään sitten Battleoniin. Give me my freaky, joo. 2 per kuukausi. Jos olisi 2 per päivä, niin se olisi aivan nastaa. Saisi kaikki esineet kuukaudessa melkeinpä. No niin, sitten tota, teen tämän questin ja katso minkä esineen saan. Laita sen pankkiin. Tuskin mitään ihmeellistä saan. Mutta Soul of the Space ei sano mitään, niin olen nähnyt sitä varmaan koskaan. Katsotaan minkä näköinen se on. No eipä ole kehumista kauheasti. Ei näytä juurikaan miltä. No, seuraava. Space Daidoji Katana. Tätä ei olisi tarvinnut tulla ollenkaan. Mähän sain tästä sen, voisi sanoa melkeinpä sen dual-version, eli 2 noita, niin mä sain sen ensimmäisellä kerralla, kun mä avasin ton Treasure Chestin. Olisiko ollut jopa 2 ensimmäisellä kerralla, kun mä sain ton, silloin kun mä aloitin pelaamaan Adventure Quest Worldsia vuonna 2012, niin mä sain sieltä ton dual-version tosta. Eli ei mitään ihmeellistä tullut nytten tällä kertaa. Mutta joo, mikäs tää on? Niin on tämä. Tässä nopeasti näytän nyt teille, te olette nähneet mun esineet varmaan monta kertaa, mä teille nopeasti nyt näytän nämä kaikki mun esineet, mitä mulla tässä on, koska joku halus, en mä muista. Sit on aikaa, mutta mä näytän nopeasti nyt. Tommonen, Blade of Sigilsi, tämä on siis Wardhaven Rep 10, ja sen saa, se on siis, no se näkeekin jo, että se on non-memberi, ja sen saa sitten kuin rank 10 Wardhavenissa, se maksaa 0 goldia. Sitten tämmönen, rare, tämmönen. Noin. Mä teen tän nopeasti, koska te voitte tota sitten vaikka stopata video, jos te haluatte katsoa sen että tarkemmin. Kyllähän tässä näitä meinaan on näitä sinne, että jos siitä lähdetään. Pankissa olisi lisää. Varmaan 3 kertaa enemmän. Mua ei oikeastaan siis kiinnosta näitä esineet enää, että meni yhtään. Joitakin katsoja kyllä kiinnostaa, mä oon ihan varma siitä, mutta mä nyt itseäni kauheasti kiinnostaa, koska niitä on niin paljon. Joo, klassejä ei tarvi kyllä katsoa yhtään sitten. Ne on katottu jo. Nää on siis ne, mitkä saa tuolta Chaos Krakenilta. Joo. Tätä armoria sain metsästä älyttömän kauan, kun sitten pidin tosi pitkän tauon ja sitten wow, menin tappamaan sitä, sain sen tota, melkein heti. Ja tota noin. Joo. Joo, tosiaankin. Tässä on kaikkea mitä voisi näyttää, mutta toi meni ohi. No mä voin varmaan poistaa noin paktagonaalit, koska ne ei oo rareja ja mä niitä paljon tarvii. Mutta joo. Kuten tiedätte siis, toi on tulossa toi Battlemage Classi ja se todellakin tulee olemaan non-memberi ja sen saa ostettua myös 2000 Adventure Coinsilla Ragnarin shopista. Tai sitten se saa ostettua sieltä Survivalin shopista. En tiedä hintaa vielä, mutta joku hinta kuitenkin siinä tulee olemaan varmaankin, tai sitten se on 0 goldia, veikkaisin, että se maksaa jotain kuitenkin. Niin se tulee tota sen shoppiin, ja se tarvii siis Wardhaven Rep rankin 10. Ja tota, mä tässä tutkin tätä klassia vähän, sen klassin tietoja, design notesista, ja se on siis aika, se on ilmeisesti tankkiklassi, jolla on todennäköisesti magic-iskuja. Battlemage kertoo aika paljon jo. Tankkiklassi, joka kuluttaa aika vähän manaa. Tai no, minun mielestäni se kulutti kyllä aika paljon, mutta se on mielipidekysymys sitten. Ja se riippuu vähän, miten sitä klassia käyttää. Ja tota, se on siis sellainen klassi, että tota, joo. Se
vaikutti ihan hyvältä, sillä on voimakkaita iskuja Design Notesin mukaan. Ja sillä taisi olla yksi single attack isku ja kolme multi attack iskua. Ja niiden tehot pitäisi olla aika hyvät. Niillä on myös isku, joka vähentää, voisin sanoa, että vähentää, tai siis osa vihollisen tekemästä damagesta vaikuttaa tähän manaan, eli se sun manas vähenee, mutta samalla se myös vähentää manakulutusta. Veikkaisin, että 10 sekunnin ajaksi, koska siellä luki sillä lailla. Ja siinä on ihan järkeä, että se vähentää sun manakulutusta, koska muuten sä menisit manaan aika nopeasti, niin kuin nollaan menisi mana. Ja tosiaankin siis se klassi on ihan hieno, ainakin mun mielestä on hieno. Ja se nyt selittäis. Se ei, en tiedä sitä, mä en sitä tiedä, onko se hyvä PvP-klassi, mutta se on kuulemma ihan hyvä boss-fightti. Se on ihan hyvä boss-soloamisessa, farmaamisessa ja questaamisessa ja itse ainakin hankin sen, teen siitä videon ja sellaista, kuten tiedätte, tulossa kohta, heti kun se klassi tulee ja heti kun se on rank 10. Tai välttämättä se ei tarvitse olla rank 10, riittää, että se on rank 5, että mä voin alkaa esittelemään sitä. Ja se klassin siis ensimmäinen isku, autoatakki, on korvattu vähän erilaisella autoatakilla. Se ei, no mä en tiedä, onko se nimi autoatakki, mutta kuitenkin se oli joku sen isku, niin joku se oli nyt. Jos sä käytät sitä iskua, niin sä saat manaa takas. Eli se on vähän erilainen. Se on, voisi sanoa, että se on aika unique klassi. Se on, no sanotaan näin, että se tulee olemaan ihan helvetin hyvä klassi. Mä en sitä klassista tiedä paljon mitään tietoa. Mä en olla selittelen sitä mitään, koska mä en tiedä siitä mitään paljon, koska mä en muista. Ja vaikka mä tietäisin, niin sillä ei mitään merkitystä, koska te osaatte kaikki lukea Design Notesissa. Siellä ne lukee ja sinne te menette, jos teitä oikeasti kiinnostaa. Mua kiinnostaa ainakin nyt sinne sivulle lukemaan niitä tekstejä heti. Lopeta tätä videon katsomisen, tai sitten katsot, jos olette oikein lojaaleja, niin katsot tätä videon loppuun. Ja se loppuu ihan kohta. Niin menette sinne sivulle sitten katsomaan Design Notesin. Sen klassin tiedot, koska skill breakdown on tullut jo, siinä näkyy kaikki skillit, manakulutukset, niiden nimet ja tietoa niistä skilleistä. Ja siinä näkyy tietysti myös cooldownit. Tosiaankin tässä Star Wars, Star Swords, näitä miekkoja tuli taas, ja koska tuli toi Fifth Upholder, eli tämä, joka on siis patke, sen saa tuonne character pageen, niin kuin minä sen sain. Kuten näette, jos minä pystyn kaupan aukaisemaan, niin minä myös pääsen, tai minulla on myös se patke silloin. Siellä on siis Chrono Star Sword, Deep Galactic Star Sword, Green Star Sword ja Legend Star Sword. Ei mitään ihmeellisiä, en ole koskaan tykännyt näistä oikein, mutta ostan ne kuitenkin. Erosta otetaan toi. Laitetaan ne pankkiin. Ja sitten kun on pankissa, niin kaikki on hyvä. Hyvin. Näiden nostaminen ei vie kauan aikaa. Mutta joo, hei. Tää oli tämmönen pieni välivideo vaan, ja sitten päästään siihen kunnon aiheeseen taas, kun se klassi tulee. Ja tämän oston nyt jälkeen, niin olisi aika sanoa hyvästi. Taas. Mutta kohtahan te näette uuden videon. Sanonpa sitten tässä vaiheessa, että morjesta ja muistakaa odottaa sitä klassia innolla, koska siitä tulee olemaan, se tulee olemaan hyvä. Joten pidemmittä puheitta, morjesta. Bö. Brr.